Joo. Mikähän biisi se oli? Tätä näytti arvostella. Jaa, tää on tää biisi. Tää on tää biisi. Tää on tää biisi. Ai, näin jopa tää on alkanut multirimmaa. Makan luodis, ranta tuolis, ranta kuosis. Multiriimeistä huolimatta nuo sanat on niin keskinkertaisen huonot, ettei siitä voi nostaa yksittäisiä kohtia oikein, mitä voi kritisoida, mutta ei myöskään yksittäisiä kohtia, mitä voi kehuakkaan. Esim. Toi oli suklaakakku, joku puklaahattu, ihan sama, vaikka huomenna tukkaa sattuu. Suklaakakku. Se oli selkeästi ylimääräinen lisä, joka vaan rimmas, jonka voi tuoda bileteemassa esiin, mutta jos nää oli vähän niinku biitsillä näkee muut, kuka tuo suklaakakkuu sulamaan sinne biitsille. Sit tukkaa sattuu. Mie en ite tykkää tosta metaforasta. Joo, se kuvasta krapulaa päähän koskee, mut tukkaan. Tukkaan. Karva, joka on tunnoton ja siihen sattuu. Nope. Ei, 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 ei. Ei. Tausta on ok. Tausta on ihan ok. I'll give you that. Mut se, miten te kohtelitte Annaa tässä biisissä. Te, miten te käytitte Annaa tässä biisissä. Ei. Ei. Te annatte aivan liian vähän liikkumatilaa Annalle. Kuunnelkaa te katsojat, miten vähän liikkumatilaa Annalla on kertissä. Ei väli, miss päin oot, baby meil on bille. Michigans, Buenas, tänä yönä, yeah. Meil on sangria ja karnevaalit, meil on tekilaa ja kasvomaali. Eli Anna laulo ensi pitkin tavuin ja selkeä nopeasti vaihto lennosta semmoiseksi nopeaksi puhelauluksi. Mutta te vissiin huomasitte, kuinka monta hengenvetoa Anna veti. Mietin, että oliko ne suunniteltu niin, että Anna vetää seksikkäät hengenvetoi, vai loppuksi sieltä oikeasti happi kesken, koska se vaihtoi niin nopeasti, niin äärimmäisen tiiviissä tilassa sen tyyliin. Ja tuossa oli vielä kaikki noi ee ja hei huudot vielä välissä. Oliko ne pakollisia? Annalla on laaja skaala sen äänialaa, mutta tässä biisissä ei käytetty periaatteessa kuin yhtä ja kahta ääntä, melkeinpä. Ja ainut mikä vaihto oli tempo, plus ne hengenvedot. Joten, nope, näin ei käytetä Annaa. Tunnelma voisi olla kiva, jos tämä olisi vain instrumentaali. Tuo taustahan on tosi kesäinen. Se on sama aika menevä, mutta letkee. Se toimisi. Mutta sitten on toi flow, joka näillä rappereille oli. Ei toiminut. Sitten oli nuo sanat, jotka oli huonosti kirjoitettu. Vaikka oli multiriimiä, huonot sanat. Selkeästi huonot sanat. Ja sitten vielä tämä Annan äänen väärinkäyttö. Ei toiminut. Ei ollut toimiva ratkaisu. Ei ollut hyvä. Sanotuksiin me annan pienet plussat metafora-yrityksistä. Pienet plussat multiriimi-yrityksistä. Mut nämä ei ollut kuitenkaan hyvät sanat niistä huolimatta. Itse asiassa, koska ne meni pieleen, niin niistä tulee myös vähän miinusta, koska ne teki kuitenkin tästä myös samaan aika huono biisi. Tähän on kuitenkin koitettu ehkä vähän panostaa, mutta se on jäänyt sellaiseksi, että hei, tehdään kesäbiisi ja mietitty pikkasen sanoja ja kerran ehkä korjattu, että tämä voisi sanoa näin paremmin, mut se on jäänyt sitten siihen yhteen korjauskertaan, jos sitäkään on ollut. Huonot sanat. Ja on tosi isot miinukset just näistä pieleen menneistä kohdista. Kuten sanoin, tausta on kiva. Mut sen pilaa tosissaan noiden räppäreiden flow-kuviot. Otetaan yksi esimerkki, missä ihan ok sanotukset, itse asiassa niin yksi parhaita kohtia biisistä on pilattu paskalla flowlla. Toisessa säkeistössä, kuten Stobe, liian laimeita. Sehän olisi voinut toimia, jos siinä olisi ollut toi tauko, mitä minä käytin. Mutta kun se sanotaan, kuten Stobe, liian laimeita.
se ei iskostu kenenkään päähän. Siinä pitää painottaa sitten sana stope, sen jälkeen pieni paussi, sitten liian laimeita. Ja sekin vaikka erinäisiin painotuksiin. Se olisi toiminut. Nyt se sanottiin vaan putkeen ja se pilasi ton kikkohan. Nope. Näin ei räpätä. Mie ihmettelen oikeastaan, miten nämä jätkät on voinut menestyä näin hyvin siten, että ne ei oikeasti osaa räpätä. Jos minä haluaisin olla epärehti, niin olisin valehdellut tuossa taustan kohdalla ja pudottanut tämän biisin kerralla huonommalle siellä vuonna 2014. Mutta minä olen rehti ja sanoin, että tausta oli ok, sanat oli kakkaa, tunnelma oli kakkaa, mutta se ei tee tästä huonon biisiä koko vuonna. Minä painotan sanoin, koska tämä on räppibiisi, vaikka joidenkin mielestä tämä voisi olla kesäbiisiyritys just tuon kesäisen tunnelman takia, mutta tämä on räppibiisi minun mielestä, jota me panotaan sanoi, arvosana tos sen perusteella. Kiitos ja haistakaa.